Joo, eli Pätsätillä Uinpelissä, tää on niitä, kun mä oon yrittänyt päästä tonne Grand Battleen, niin niitä pelejä. Eli tää on vielä vanhasta pätsistä, kuten muuta muut veemmat. Mä ilmoitan sit, kun tulee taas tohon uuteen pätsiin. Eli nyt kun tuli taas toi uusi, niin nyt piti ottaa nää pois tästä, mitkä on jäänyt tänne, listalle, mitä pitäisi nauhoittaa. Ja koska lähdemme eteläpuolelta, niin mä en yritä tuonne keskelle heti. Pohjoispuolelta saattaisin yrittääkin, se on hyvin yleinen taktiikka mulla. Tässä vertaa Lundia. Pätsät ei todellakaan mun lempitankkeja. Täällä joutuu tähtäämään pitkään, täällä ei vaan puhu liikkeestä ja sitten ei voi ottaa snapshotteja, koska että se on lulla. Eli ei ole mun tankki ihan niin kuin näistä. Mä nyt toivon, että mä saisin jossain vaiheessa noin 10 laite, niin pääs pelaamaan niillä. Mutta tällä hetkellä vielä niin se on huippu. Nyt katsot, BZ on yksin. Kasitien laitti. Ja helppoa kauraa. No hitto, kuolen nyt. Ja sitten tonne suojaan tänne näin. Ja vielä olisi yksi kuula. Kato, meni läpi vielä. Eli täällä joutuisi oikeasti tähtää paljon pidempään, mitä mä tähtään, että saisin paljon muja osumia. Ja se on sellainen, mistä mä en niin hirveästi välitä. Ja sitten tälle niin kun pitäisi päästä sinne loppupeliin, ja mä kyllä olen liian aggressiivinen, että mä en yleensä ottaen päästä tuonne loppupeliin asti. Eli siinä on sellainen että mä yleisesti ottaen pelaan T62 alla, jos mä pelaan kymppitie, se on se mun tankki. Katsotaan se, kun niin kymppitie laitteen joskus pääsee, mun nyt tätä peliä ei tullut pelattua niin paljon, että au. Että niitä olisi vielä auki, niin ne on sen verran uusia kumminkin pelissä. Toi meni ihan päin pinkkalaan. Tuonne ei pitäisi mennä taas läpi, mutta se meni. Kaksi kuulaa putkessa. Tässä vaiheessa mä mietin, pitäisikö mun ladata. Sitten mä katsoin, että tuolla on type 4 heviä, olisiko se tulossa, tai sitten olisiko tästä osu... noin tuolla, eli ei. Tuli vielä vähän, no ei tullut taaksepäin. Sitten tuli vielä vähän sinne maisen laukasta. Tuolla toisella puolella on BZ tai AMS 30. Type 4 heavy, kävi kuikkaamassa, mutta en ehtinyt. Tuo auto on tuossa hieman tiellä. Ja tuossa on mulla 10 setuppi, eli mulla on isot korjausajat ja muodot mukana tässä vehkeessä. Scorpion G. Tuossa vaiheessa kun pölähti äsken tuossa maassa, niin pitäisi tietää, että siellä on joku toinenkin. Mutta en huomannut silloin, kun pelasin. Just toi, AMS 30. Ja nyt on sitten pakko ladata. Tämä on makea bonuspottikin. Meillä on keskitie hyvin hallussa. Tämä on mun mielestä aika tärkeä paikka pitää. Mutta tämä on siitä jännä kai, että tässä pyydettäisiin joka alue pitää voittaa. Eli sekä heviä pitää voittaa tuolla lännessä, jos pikkukaupunki on hyvä voittaa ja keskitie on hyvä pitää. Eli tämä on siitä jännittävä. Nyt mulla on kai lipas täys. Se olisi type 4 heavy. Yritin ampua tuon läpitte. HE. Kulta HE vielä. Mutta onneksi osu maahan, eikä minuun. Nyt se laittaa pitkään. Ei kiinnosta. Ai hitto. Ja mieluummin ohitte. Ajati näkyy. Ei kiinnosta. Mä ollaan niin paljon johdossa, että tuo ajatella ei yksin tee niin paljon. Etenkään nykyään, kun ne on ajatella meidän niin paljon. Se on 30 tuolla. Nyt käsillä pohjaa. No ei vedettäkään kokonaan ympäri. Se oli BZ vielä. No joku hoitus, kyllä. AMX 30. En ole ladannut, eikä viitti vielä auttamaan, että se tulee kuulla. Nyt mä oon ladannut. Huono laukaus, mutta ei se mitään. Saatiin vielä toinen siihen. Eli tällainen ottelu Batsotilla, ja tällä tuossa pelaan ihan liian harvoin kymppitielä, ja pitäisi pelata
useammin että oppisi käyttämään tätä vehjettä ja muuta. Että, tällä on vaan siis liikkeestä niin huono ampua ja sitten snapshot puuttuu, niin se liikkoo mun pelityyliä niin paljon. Ja ei muut kuin seuraavaan. En tiedä miksi tämä Epla täällä on, mutta 6.2. Arctic Region ja tämä on edelleen näitä, että mä oon yrittänyt päästä sinne kyppiteen, tai siis sinne Grand Battleen. Sinne pitäisi päästä useammin. Toivottavasti nyt uudessa päätössä olisi nyt lisää, mutta en ole varma onko. Otan selvää jossain vaiheessa, kun jaksan ja vitsin. Ja aivan loistava matchmaking, eli täällä on 8-tieistä ylöspäin. Toivottavasti jos pelaat 8-tielin tankkeja, niin hyvin usein olet kymmissä. Ja lähdin pohjoiseen. Tällä kertaa Bulldog köyttää läpittää. Disney Life köyttää läpittää. Okei. Ne kaksi vastaan kymppitöön medikka kuulostaa hyvältä. Lähdetään hakemaan niitä. Kato, meillä tuli vielä T10kin mukaan. Voi polosia. Niillä on varmaan olla samalla niin kuin minulla on hyvin usein nyt, tässä kun tulee pelattua niin itsekin menen kuin kaista pää, niin mulla käy hyvin usein just näin, että mä oon otettu tuossa vastaanottavassa puolessa. Ja noin 8-tielin laitin nyt, niin ei oikein, tai 8-tielin laitin, niin otti vähän liian ison palan syötäväksi. Ei. No. Missä sä oot? Kuka sä oot? Aha, okei. Okay. Joo. Tee kymppää pikkasen tuon ampulin eteen, mutta tärkeintä ei ole se, että mä en saa sitä tappoa tai eksplosiita, vaan se, että se kuoli. Se on tärkeämpi juttu tässä loppujen lopuksi. Ja sitten ylöspäin. Skorpioni. Ei! KB4. On kyllä siis sellaista tankkeja, mikä on niinku, joo. Ja vaikka ne saa minusta läpitte, helpostikin. Ja saa puhua kylkeä ja muuta, mutta kun niiden damage on, niin se on heikko. Nyt täällä meni 120. Voi luoja. Kymppinen jo minä, niin ei mahtanut toi yhtään mitään toi 50 m. Huti. No, näin sattu. Täällä on paljon parempi, jos pääset tulta. Kato. Nyt se jäi hyvään kohtaan. Olisi voinut saada sulla kymppitien tankki. Se ei pysty ampumaan mua, ei pysty ampumaan sitä, en pysty pitää sen teloissa. Tää on niinku ihan sellainen unelma niin sanotusti. En voi, että muutkin ampuu. T10. 9-tieli, mutta sillä on hipaet aika vähän. Ah! Yhdessä olet telaajat sieltäkin. Hei. Aha, se ampuu. En ihan ehtinyt. Yritin samaa ideaa vähän sen tuossa aikaisemminkin. Eli se telapyörä yötiä niin, että se pystyy, että pystyn trackkaamaan sitä tekemään damagea ja se ei pysty tekemään sen yhtään mitään. Se on kiva. Ai hei! Ai tykin ampui multa ikki. Se ei haittaa, koska sen verran oltiin kumminkin täällä lähellä, että osu silti. 263. Siitä on tosi kettumainen päästä läpi teidestä päin. Se on oikeasti tosi kettumainen.
Joo, se tappo. Olisi pitänyt laittaa hiitti. Mut en laittanut. Uu, meni jo. Pitäis olla tästä ihan valoihin tuolla. Oho. Siitä saadaan helposti läpi. Mut sitten taas tosta 263 onkin sitten pilun paljon vaikeampi saada. Hyvä, nyt se 263 on sen verran alempana, että pääsin nappumaan tätä ihan rauhassa. Ja nyt mulla liittää hipa itseä vastaan. Olisi pitänyt odottaa, että se nousee vielä pikkasen, mutta... Tila. Pff. Sinne päinkä. Nyt otetaan sieltä osuma. No nyt meni läpi sitten, kun ei tähdätty. No, ei ottakaan sieltä osuma. Ja sit sieltä liittää toi loppukuole. Ah, no joo, no ei kuolee se siis kuitenkin. Eli tämän näköinen ottelu. Ja kyllä tää tällä hetkellä on mun kymppitiaista mun lemppäri. Klaanista tulee pelattu 140 paljon, mutta 62 on mun lemppäri. Ja seuraa. Yes, eli jälleen 62:lla. Kun kymppiteistä on puhe, ja Kaikovissa. Ja edelleen hyvä matchmaking. Se jännä puoli oli, että kun meitä niin kymppiteen ottelun pääsi niin Card Battleen, niin tänä päivänä, kun mä oon niitä ylittänyt, en muista mikä päivä tää oli, mutta silloin kun niitä on auteltu, niin mä pääsin koko ajan tällaisen jälkyttävän hyvää matchmaking kymppiteellä. Eli ne samantyyliset pelejä olisi vielä ollut muutama lisääkin. Sitten taas yksi kerta päivä, kun mä kokeilin, niin mä olin siis koko ajan full kymppitein tavallisissa otteluissa ja menisi mennä ilma siihen, niin kun mä olin sinne Grand Battle ja mä en päässyt. Sitten tuli täysiä suikkauksia tehtyä, kuinka monta se meni vaan eteenpäin ja selvä ottelu. Se on oikein niin paljon harmittu, että mä siis tyyliin minnes, niin ajetaan sijoittaa keskellä, vaikka nähdään, että itsellä on yksi video ja niillä on 7 tyyliin kirjeitä, niin ajetaan sinne. Eli mun mielestä se Grand Battle olisi kiva, kun sen saisi valita, että se olisi vaikka joka toinen ottelu tai jotain sinne päätä, eikä se, että se on täysin randomisti. Aha, ei mennyt läpi. Jopas kestää. Eli että se saisi valita jollain tavalla, että sinne menee tai muuta. Että se todellakin innoittaa, kun se joutuu niin kuin pelaamaan kymppitilejä ja sitten sen pääseminen on joku mun kokemuksen mukaan, niin alle 10% mun peleistä on siellä ollut selkeästi. Näistä kymppitilien peleistä. Se ei ole kivaa, kun mä oikeasti haluaisin päästä niitä pelaamaan. Tässä on se ongelma, että tämä on aivan liian kauan leikitään tämän Prima Victorian kanssa. Aivan liian pitkään. Mä tarvittaisin jossain ihan muualla täällä. Eli siinä tämä ei ole mikään niin kuin, tämä alkuosa tässä pelistä ei ole mitenkään sellaista fiksua pelaamista tai älykästä pelaamista. Mä olisin tarvittu jossain muualla jakamassa hippaleita, tekemässä damakee. Ja toi Prima Victoria pelaa sen verran puolustavasti, että se, se on tosissaan, että kestää tämän tappaminen ihan liian pitkään. Jaskin vielä jäädä kyttäämään siitä, koska se tulee. No, tuo seuraava. Joku leivä tosta tankista, mä en tiedä mitään. Voi luoja. Ja nyt sitä kuoli siitä sitten. Revolos. Ranskalainen. Se olisi ilmeisesti ottaa. Mikä sinä olet? Nyt kun isokojaspakka on sillä saa ton stunnin pois saman tien. Mut mä en jaksa liittynyt käyttää sitä turhaan. Tossa meni tullu, että mä olisin osunut ton kuulla, kun se oli täysin tähdetty siihen. Ei näy ketään. Tuolla on toi, ranskalainen. Ei, kai jopis kuteitti.
nyt se on täysin outmatched. Pelaajasta ei niin, mutta siis toi tankki. Tykkitoinen ja ampuja hengeltä. Tai tykkitoinen viottunut. Ampuja oli pakko ottaa kuntoon. Tykkitoimista ei ole täytkä niin väliä. Sä voit mielellään... Mä ei itse tuonut, mutta tohta olisi mun ampua tossa välissä. Ihminen kimpussaan patsotti. Ah, tuon toi ysitellen patsotti. Onks se tyhjä? Vaikka sä tyhjä? Ilmeisesti. Tuo oli ihme toi osa. Veetseta. 10-10 ollaan tuolta tasoihin. Joo. Sen kun sä jäät sinne. Mua ei kiinnosta lähteä hakemaan sua. Mä lähden mieluummin tänne tappelemaan. Täällä on enemmän mulle tarvetta. Viisnepa laiskaa ja muut merit laiskaa meidän typeä. Yritän ehtiä auttaa. Näyttää vähän pahalta. Ai saakeli! E75. Ja VZ takana. Mitä sä teet? Ai itse nousin kuula. Iipantto ja puti. Se olikin näin tiukalla. Joo, tuo loppu oli mielenkiintoinen. Loppu oli tuossa mielenkiintoinen. Näin. Ja tämän jälkeen tulee sitten yhden tilaajan epla, ja se on aika tyylikäs. Mä katsoin sen läpi, niin taisi olla otettu vähän aikaisemmin. Eli näin. Joo, eli 6-2 ottelu, ja tämä äärettömän harvinaista, että saa ykkös Master Parkin tosta. Ja se, mikä on vielä harvinaista, no en ole ykkösenä Expossa voittoa jopa tosta ottelusta, mutta se, mikä on äärettömän harvinaista, niin kolme kaveria tuli sanomaan siitä tosta ottelusta. Tuosta ottelusta niin, että Good Game ja GG ja Bravo. Eli tiimistä, no jotkut näistä. No toi nyt pelasi sitten, että sen parhaat expot siitä ja sitten toi Siovali ja Jakub. Eli noi tuli sanomaan, että hyvä ottelu. Kiitoksia heille siitä ja olihan tää kiva ottelu. Näin. Niin, pitäis mun näyttää vielä jotain tästä. Tuolla se on. Niin, Top Gunin haikalipeli. Joo, siinä se oli. Okei. Eli nyt ollaan FOGP:llä. Mulla kun yleisesti ottaen ei näy TD:tä niin hyvästi, koska itse en omista niitä. Tämä on Joi 2000 pelaama monin tästä kloonista. Lähetti mulle Leplan ja ajattelin, että mä näytän sen. En os katsonut etukäteen niin kuin mä en koskaan tee. Mä vaan ihan suoraan kommentoin siitä, mitä mä näen. Karkov. Karkovissa ollaan ja tämä on siis kymppitiäin iso ranska TD. Tuosta, mitä mä osaan sanoa siitä, niin edestä jos ammutte, niin ampukaa tähän. Tai sitten, tai jos mahdollisuus on, niin tuonne alapeltiin, mutta mieluummin toi on hyvä kohta ampua. Kyljet ei kestä juurikaan mitään, pelä ei kestä mitään, mutta edestä niin aika pahasolla läpi muut, mutta tuosta vielä puolet.
putkesta, mikä se kääntyy silmät niin kuin aina. Niin siitä. Ja lataa aika kauan. Kymppitiäinen tankki. Ja pieni korjaushaija ja pieni toi. Niin ensiapupakkaus. Jännittävää. Mulla on näissä isot, koska kymppitiäillä tulee sen vähän voi randomia muutenkaan pelattua. Kato! Lähetään pois. Alapelistä pitäisi mennä läpi, jos sinne vaan saa niin kohdan ampua. Mä olisin jo monta kertaa, että on ampua, mutta no, nyt tuli sellainen kohdan, missä menee helposti läpi. Hyvä jumala. Siinä ei varmasti ollut kiva olla issikuskina. Mä tiedän, miltä tuntuu toisella puolella. Oi oi. Mistä meni läpi? Todennäköisesti tuolta alhaalta. No, aha, kamerakulma ja ottaa sitä nyt, kun se ollaan niin pahasti seinään päin. No nyt, joo, alapelti ja tuolta noin. No sitten odotetaan, että saadaan ladattua tää putki. Joo, siellä on hyöveämäärä, jonkun patsat pinkailee sieltä. Vielä kymppitiä ja sulle ei ole maaleja tässä. Hieman erilainen mentaliteetti kuin minulla. Siis toi, en sano, että se olisi, että mun olisi pahempi tai huonompi, vaan erilainen. Eli mulle yhtäkään kymppitiä tankki, jossa ei ole permanenttikamoja. Ja sitten jos mulla on kymppitiä tankki, niin mulla on isot korjaushaijat siellä aina mukana. Hyi saatana. Tää tekee pahaa jälkeen. Hirveen lyhyt latausaikana niin kuulijan välillä. Sen takia mä vihan tuollaista, niin yritäpä puskea tuollaista vastaan. Toi on niin ensimmäinen sotti träkkää ja sitten sen jälkeen saat avaamaan laakilla, sä saat yhden graamattun takaisin ja se siitä sitten. En tykkää yhtään näistä autolaineista, en siis niin ollenkaan. Etenkä niin tällaisessa, missä on vielä niin kuusi limppaa, se tekee vielä noin hirveitä namakin. Omalla puolellaan on tietysti kiva, kun täkkäät tollaselle niin kuin laitella vaikka täkkäät jonkun hevin ja se jää tällaiselle ammuttavaksi, niin se on hyvin nopeasti paljon expo. Ui! Tuli läpi. Saakeli, kun toi sattuu. Ampu. Se on aika monta. Hyvä kohta päästä vetele. Sen läpi. Ampuko? Ei ampu. Sitten se on hyvä grille. Grilleen vielä se yksi kuula. Ja sitten suojaa. Hyvin nopeasti ei kyllä peluta. Ajaa, kun se olisi ollut niin ihan träkkäys kohta. Ui, ui! Toi oli hieno, niin tuohon lopessa on ladattu ja ruvettua tulittamaan edestäpäiten KV4, jos tuskin saa lämmintä niin helposti, joo. Siinä oli hieno väistöliike, toi oli hieno. Älä ole hullu, Jack Pantsei. On se, track. No, ja sitten.
siinä oli hyvät väistöliikkeet, kyllä täytyy sanoa. Jack Pantser saattaa halemittaa. Tuliko Jack Pantserille veemalko suuhun? Ei, lähti eri suuntaan. Nyt tulee riski tosta. Nyt on oltava nopea, ennen kuin tuo jakpatsi tulee takapuoleen. Joo, sumarta ei kestä, mutta siinä on onneksi Linuxen tankki valmiina. Ja tankki heti. Ja... nyt se on kyllä auki. Ja lataukseen ja lähdetään hakemaan vielä ajatilleen. Päästöjä 30 HP:ta. 300. Elon huojelulla. Näin isossa autoloideissa mä en pidä huojelulla mukana ollenkaan. Vaikka tällaiseen tilanteeseen tietysti kun on pelkästään ajeteen jäljellä, niin se olisi ihan hyvä. Huojeita mulla on niin kuin näissä kaikissa muissa tankeissa esitin ja muun takia niin yleensä kuin 3 kuulaa, mutta luulallisissa mulla ei yleisesti ottaen ole yhtäkään voidulla mukana. Vaihtaminen kestää niin kauan. Tietysti jossakin vielä niin pieni ammuskapasiteetti, että se yksi HL voi tehdä tosi paha sille loppupelille, jos sattuu pääsemään niin pitkälle, et sitten pääsekään läpi. Nyt se on pihdeissä. Mitä se ajattelee? Missä ikinä se onkaan? Aha! Ampu. Hyvä kuulla, mä edes nähnyt mihin se oli. Ehtiikö vielä käpille? Ei ehdi. Mutta hyvä peli. Täällä on vielä statsit siitä, eli tuossa Mastery, Bluesey, Duelisti, Fireflex, Radley on valttias, se on kova mitali. High Calibre, Top Gun, ja tuossa on vielä niin kuin, mitä tehtiin niihin. Teamscore, 1527 pelosexpa. Se on hyvin. Ja tappio tuli siltä toteutus, mutta se ei ollut, mutta oli noin accountilla. 29 ammuttu, 28 läpi. 1907 damakee. Blocker 360. Hyvä ottelu.